Bushi. Nyt tulee veto ja siellä on avausmaali suoraan ilmasta. Kauria prässää loistavasti ja Albinot PK ei vie. Ihan urakalla. Tästä lähtee Bushi ja pallo varmasti siellä yläkulmassa. Ei epäilystäkään. Tilanne. Kauria vetää ja vetää ja maali! Eetu Kauria tykittää. Ottaa kosketuksen siinä matkalla kyllä pelaajaan. Ja sitten Klonaris, karmea virhe maalivahdille. Ja tilanne on 2-2. Svistanurin veskari ja sitten Bushi pistää tyhjiin. Merkin Bushi ensimmäisenä. Varmasti sisään. Niko Rikkilä maalilla. Ja sisään. Ja sisään sekin. Ihan ylänurkkaan Eetu Kauria. Komeasti sisään.